Tervetuloa Johanneksen evankeliumin äärelle seuraamaan Raamattuvarttia. Tällä kertaa on esillä kertomus Pietarin kalan saaliista. Se on kirjoitettu luvun 21 jakeisiin 1-14, jotka nyt kuulemme. Tämän jälkeen Jeesus taas ilmestyi opetuslapsilleen, nyt Tiberian järvellä. Se tapahtui näin. Siellä olivat yhdessä Simon Pietari, Tuomas eli Didymos, Natanael Galilean Kaanasta, Sebedeuksen pojat ja 2 muuta Jeesuksen opetuslasta. Simon Pietari sanoi, minä lähden kalaan. Me tulemme mukaan, sanoivat toiset. He nousivat veneeseen ja lähtivät järvelle, mutta eivät saaneet sinä yönä mitään. Aamun koittaessa Jeesus seisoi rannalla, mutta opetuslapset eivät tunteneet häntä. Jeesus huusi heille, kuulkaa miehet, onko teillä mitään syötävää? Ei ole, he vastasivat. Jeesus sanoi, heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte. He heittivät verkon ja kalaa tuli niin paljon, etteivät he jaksaneet vetää verkkoa ylös. Silloin se opetuslapsi, joka oli Jeesukselle rakkain, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, hän kietaisi ylleen viittansa, jonka oli riisunut, ja hyppäsi veteen. Muut opetuslapset tulivat veneellä ja vetivät kalojen täyttämää verkkoa perässään, sillä rantaan ei ollut paljonkaan matkaa, vain 200 kyynärää. Rannalle noustessaan opetuslapset näkivät, että siellä oli hiilloksella paistumassa kalaa sekä leipää. Jeesus sanoi heille, tuokaa tänne niitä kaloja, joita äsken saitte. Simon Pietari meni veneeseen ja veti verkon maihin. Se oli täynnä isoja kaloja, mutta vaikka kaloja oli paljon, kaikkiaan 153, verkko ei revennyt. Jeesus sanoi, tulkaa syömään. Kukaan opetuslapsista ei rohjennut kysyä, kuka sinä olet, sillä he tiesivät, että se oli Herra. Jeesus tuli, otti leivän ja antoi heille, samoin hän antoi kalaa. Tämä oli jo 3. kerta, kun Jeesus kuolleista noustuaan ilmestyi opetuslapsilleen. Aamen ja kiitos. Kertomus sijoittuu Tiberian järvelle, joka on sama kuin Genesaretin järvi tai Galilean meri. Se on kuolleen meren ohella ainut merkittävä vapahtajan kotiseudun järvi. Jordanjoki virtaa sen halki. Tuolla järvellä kalastivat ammatikseen monet opetuslapsista. Joskus järvellä nousi kova myrsky, aavikkotuulen puhaltaessa vuorensolan kautta. Tekstin ymmärtämisen avaimia ovat vertauskuvat kala, leipä ja kalastus. Nämä esiintyvät silloin tällöin evankeliumeissa, varsinkin Jeesuksen vertauksissa.
Käsillä olevassa tekstikatkelmassa onkin kaikua Jeesuksen tunnusteosta, jossa hän ruokki tuhansia vähäisellä määrällä leipää ja kalaa. Ehkäpä osaltaan juuri siksi opetuslapset tunnistivat tekstikatkelman lopussa Herransa. Leipä on Jumalan sanan vertauskuva. Jeesus on lihaksi tullut elävä Jumalan sana. Ihmiseksi syntynyt Jumala, elämän leipä. Kala puolestaan tarkoittaa kristittyä. Tämä käy ilmi ruokkimisihmeestä ja Jeesuksen nuottavertauksesta. Nuottaa tai mitä tahansa verkkoa tarkastellessa voidaan sanoa, että se koostuu toisiinsa liitetyistä risteistä. Olemme itse kaloja evankeliumin nuotassa, ristin sanoman vaikutuspiirissä. Vesi, jossa kalat elävät, viittaa puolestaan kasteeseen. Uskovat elävät yhdessä epäuskoisten kanssa, sillä lopullinen erottelu tapahtuu vasta viimeisellä tuomiolla. Erotteluperusteena usko ja epäusko. Herramme todistajina, sanan viejinä, olemme toisillemme tässä mielessä hengen ravintoa. Uuden elämän osalta uskon hedelmänä on voimassa. Enää en elä minä, vaan Kristus elää minussa. Uuden testamentin alkukielessä toimii sanaleikki. Kreikankielinen kalaa tarkoittava sana iktys koostuu alkukirjaimista sanoista Jeesus, Kristos, Teu, Hyjos, Soter, joka on suomennettuna Jeesus Kristus, Jumalan poika, pelastaja. Kalakuvioita käytettiin kristittyjen vainojen aikana merkkeinä seurakunnan salaisista kokoontumispaikoista. Olemme paitsi Kristuksen kaloja, myös ihmisten kalastajiksi kutsuttuja. Apostolit hän kutsui ihmisten kalastajiksi jo ensikohtaamisella. Kuten tekstikatkelma osoittaa, emme voi kalastaa omin eväin. Sitä mukaa kuin sana saa uskossa sulautua meissä ja luoda uutta elämää, voimme jakaa sanaa muille hengen ravinnoksi. Tarvitsemme johdatusta, mihin verkot kannattaa heittää, eli missä kuulijoiden sydämet on valmistettu vastaanottamaan evankeliumi. Jeesus on kalastusmestarimme. Hän antaa neuvot ja uuden voiman. Tekstissämme verkon heittäminen veneen oikealle puolelle viittaa evankeliumiin, jonka kautta Jumala tekee oikean käden työtään maailmassa, herättäen ja ylläpitäen uskoa, toivoa ja rakkautta. Arvoituksellinen on apostolien saaman saaliin kalojen lukumäärä 153. Mikä on tuon luvun merkitys? Tässä ei tarvita mitään korkeampaa matematiikkaa tai ajanhistorian tietoa. 1
on yhden oikean, elävän Jumalan luku. 3 puolestaan kolmiyhteisen Jumalan luku. Hänessä Jeesuksessa on jumaluus ruumiillistunut koko täyteydessään. 5 on vähäisyyden luku. Muistanemme, miten ruokkimisihmeessä leipien määrä oli vähäinen 5. Tähän vähäisyyteen on kuitenkin kätkettynä runsaus, kun noilla 5 leivällä ruokittiin tuhansia. Samoinhan Jumalan poika alensi itsensä ja suostui ihmisen kaikkeen heikkouteen ja vajavuuteen, kuitenkin ilman syntiä. Näin oli ennen muuta ristille naulittuna. Kuitenkin, koska Jeesus nousi kuolleista, tähän vähäisyyteen on kätkettynä voima ja kirkkaus sekä anteeksi antamus. Tehän tunnette Herramme Jeesuksen Kristuksen armon. Hän oli rikas, mutta tuli köyhäksi teidän vuoksenne, jotta te rikastuisitte hänen köyhyydestään. Kun Jeesus saa tuoda työhömme siunauksen, Jumalan valtakunta alkaa vähäisestä alusta. Ihmisen mittapuun mukaan vähäinen esillä pidetty sana voi enentyä tuottaen laajan herätyksen. Sama pätee myös meihin Herramme todistajina tai ihmisten kalastajina. Herra on heikoissa väkevä. Pohjimmiltaan tämä merkitsee sitä, että olemme itsessämme voimattomat pelastamaan itseämme ja tekemään työtä Jumalan valtakunnassa tai yleensäkään tekemään hyvää. Katumuksen ja uskon myötä nousemme synnit pois pestyinä uuteen Jumalan tahdon mukaiseen elämään, jossa on kirkkaus ja voima. Raamattu vartti jälleen 2 viikon kuluttua. Jääkäämme Herran rauhaan. Aamen.